esitys. Ja hän... Hienoa, kun tämä huone on taas saanut vastaanottaa yleisön ja esiintyjiä. Kiitoksia. Joo, kiitos. Ja aiheena on 2000-luvun kotimainen runous. Hyvä. On vaikeampaa lukea hyvä runo kuin kirjoittaa se. On vaikeampaa elää hyvää elämää kuin hankkia sen edellytykset ja materiaalit. Runon ei tarvitse olla lukijaansa viisaampi, kuten näin, mutta nyljetympi ehkä, ajatusta valua. Hyvä runo puhkoo pelokkaat ja turtuneet silmän auki, myrkyttää sijaistoimia. Kuori tämän viisastelun naamaltani, potkii oma hyväisyyteni pois päiviltä, muiluttaa minut takaisin mullan yöhön, istuttaa ja viljelee. Pimeässä mullassa hyrmeä sipu. Ei opasta, ei komenna. Antakaa minulle kaikki meret. Minä haluan kaikki meret. Taivaalla on viemäriputkia, suunnattomia, masturboivia viemäriputkia. Tien pientareilla on koiran paskaa. Minä haluan kaikki maailman kuohuvat vedet ja hitaasti virtaavat sitkeät tahnat. Haluan vielä elohopeaa, sulaa terästä, ennen kuin se kaadetaan nuottiin ja jähmettyy. Tinaa, vailla onnea ja lupauksia, sulaa aikaa, virtaavaa hetkeä, niin venyvää, että se unohtuu kaikkeen historiaan, kaikkien vuosien yli. Tänä yönä kaikki päivät sulavat yhdeksi ja minä ammun taivaan täyteen. Ilotulitusraketteja! Rynnitään pankkihoviin ja annan palaa! Tulkaa tulee yliopisto! Tervehdin kadulla kulkijoita tulimyrskyllä, puhtaalla ilolla ja tappavalla suudelmalla. Huuhtelen katua kyynelilläni, jotka ovat kuumia ja täynnä riemua. Sulatan suussani jokaisen, joka kävelee minua vastaan. Jokaisen miehen ja naisen. Vielä minä tulen mereksi. Otan sisään kaiken. Vältä sloganeita, vältä Jumalaa, vältä tunteita, vältä lyyrisyyttä, vältä aforismaa, vältä ymmärrettäviä vertauksia, esimerkiksi kasvosi ovat kuin täysi puu. Vältä lakkaa, vältä naisen objektiloimista, vältä listoja, luetteloita ja ohjeita, kuten ohjeita siitä, mitä aiheita romaanista tulisi välttää. Vältä selviä aiheita, kuten äitien väitöiden. Vältä tupakkaa, vältä viinaa, vältä yksinäisyyttä.
Vältä masentavia itsestään selvyyksiä, esimerkiksi tappoita, koska jäi ilman selvyyksiä. Vältä tuotetusta, vältä moraalisointia, vältä paatusta, vältä tuskaa. Esimerkiksi makaan keittiön lattialla ja vuodan verta. Vältä vilpittömyyttä, samoin kuin onnellisuus, vilpittömyys jotenkin löykää. Vältä runon näköisiä runoja. Vältä itsellesi tärkeitä asioita ja aiheita, kuten kirkon poltto, euronimouksen tarkoita, maniakin itsensä koukottaminen, sijan päät, poltetut ruot ja aaltomaiden tuot, veerin pateetiet, roksikat, jne. Vältä muka paljastuksia. Kun sain ekan kerran kyrpää, tajusin, että tämä tyttö on tehty näin. Vältä eri nimi, Hannan laukea aamuksen kuin taivaan. Vältä tuotemerkkejä, vältä innoreaalisia. Syyskuu aamupaskan sijassa on verta. Vältä häneltä ikkunalaudelle jäänyt avaimen perään, joka herättää muistot. Ylipäätään tällainen sievä tilteöri, joka ikään kuin esittää, että arkinen maailma olisi kuin olisikin maaginen, hienoinen ja tärkeä, on säädettävää. Vältä lapsu, vaikkakin sieltä saunat kuolleet pikkusisäret ja koettu äidillinen sadismi kieltämättä tuntuvat ihanittavan ja vältä merkitys tihemmin. Ai, että onko tämä tauko todella tärkeä. Vältä paljastamasta, mistä maailmassa, seksissä tai väkivallassa on oikeasti kysymys. Sillä joka tapauksessa, kun katson sinua, koet olevasi ruusu, jonka terälehde. Pääpeter, viivana vilkkua viilaa läpi tyrmän, naisvakio Peter, ässiä mässäten, hyynan hattu heilottaen. Pärettä rässää monien rautojen altasta. Pyromaani Tikka, paloautojen lokat tolppasi kärjellä, särki maanikko. Murhaa tukista. Yks paks, hikhelmi, viis, veis. Tätä kiveä nostan, jossa on merkitys ja merkityksettömyys. Kaikki tämä ilo ja ilottomuus. Kaikki, mitä olisin voinut merkitä ihmisille ja itselleni. Mitä en jaksanut merkitä ihmisille, enkä itselleni. Mitä melkein merkitsin ihmisille, itselleni. Mikä jäi ilmaan ja painaa nyt hartioita. Joka on huoli ja murhe ja tyhjyyden paino ja täyteyden paino. Kivi
ennen hautaa. Mielenki, joka painaa. Tämä on maisema, jota en koskaan ole hylännyt. Kuopi huutaa pellolla. Julki kärsimyksen, joka elää jossakin. Päivä on illassa. Hiljainen viikko. Pysähtynyt. Kuin rikki astuttu kello. Olen seissyt paikallani jo kauan. Nyt otan vastaan. Sen osan itseäni, joka on elänyt muualla tusinan vuosia. Juna viheltää ääni taivasta purjehtiville kurkiauroille. Hän tulee äänettä vierelleni. Katsoo silmiini kuin vieras vanhus. Sydämemme lyövät tasatahtia, aivan kuin pitkin tyyntä jokea verkkaisesti soutavan veneen ahjat loiskahtavat veteen. Jättävät jälkeensä keskenään punoutuvia renkaita. Kysymme viimein toisiltamme yhtä aikaa sen ainoan kysymyksen. Kuovi huutaa julki sen, mikä elää nyt yhtä haikeasti kuin tiensä alussa. Hetki kestää kauemmin kuin maailman luominen. Sumu alkaa hiipiä metsän reunassa, pehmeinä, liikehtivinä kinoksina. Sitten minuutit, tunnit ja kuiskaavat vuodet. Alatessamme hyvästeiksi astumme äänettömästi toistemme lävitse. Sen jälkeen meidän ei tarvitse kääntymään taaksemme, kääntyä taaksemme, katsomaan. Kun toinen meistä sulaa ilmaan ja kättään heilauttamatta